Morjesta vaan tosta kaikille. Mä oon täällä. Täällä on Tommin spesiaalit. Moro. Täällä on Tomppa ja täällä on Juhis Haamu. Meistä nyt muuttuu teitä haamuja, koska me kuoltiin eilen. toissapäivänä, kun meidät murhattiin. Ei murhattu. No, Tommi murhattiin. Ei kun, hetkinen. Minä pelasin liian paljon. Juhis pelasi liian paljon ja mut murhattiin. Kuka sun murhasi? Mut murhas... Jack the Ripper. Ei kun... Jack the Ripper! Kuka vittu se on? Ai saatana. Ja nyt, mä en tiennyt, että haamuja voi sattua munille. Oi vittu. Ja niin. Katsotaan kuinka voimakkaita haamut on. Vittu. Vittu se kauas. Ja nyt toikin rikko jotain. Nonni. Noniin, osaako haamut parkkourata? No vittu ihan sama saatana. Toi hajottaa taas paikkoja täällä. Hui! Sattuuks haamua tällainen? Kattokaa. Älä. Ei sattunut. Sattuuko haamu ja tykkää menee puusta? Oi. Vittu mun sormi. Hän kiipeää nyt puuhun haamuvoimillaan. Hän on nyt puussa. Hän kiipesi leijumisvoimillaan ja taas se leijus noin hienosti. No niin, nyt hänen pitäisi hypätä alas. Puusta. Niin. Hyppääpäs nyt sitten. Tadaa! Tadaa, siinä se on. Noin, hienosti tehty. Kattokaa tätä. Kuvatkaa tästä näin tohon. Minä hyppään tuolta ylhäältä. Saat nähdä. Hän kiipeää haamuvoimillaan. Ja nyt mä hyppään. Ja muuten me ollaan taivaassa, mikä on haamujen taivas. Ja tää on niin valkoinen tämä paikka. No niin, katsokaa, hän hyppää. Ja häntä ei sattunut, hän on yhä ehjä. Tuo näkyy se jäljellä. Katsokaa. Juhis ei pyöry tässä, kun hän on pyörinyt. Pyörii vieläkin. Ja katsokaa. Yhä ehjä. Ei oo mitään hätää. Kalkumiskin. Mitä? Ei tässä oo mitään. Me ollaan haamujen taivaassa, huomatkaa. Täällä on kaikki valkoista. Jopa pyörät. Uudelleen. Ja hän voi hypätä vaikka uudelleen. Ilman. Ja me voimme näyttää jossain vaiheessa, miten me teleportataan. On hienoa siis. Kuvaappa tänne päin. 1, 2, 3, 4. Ja ehjänä taas. Ready! No niin, näytämme nyt meidän teleporttausjuttu. Ok. No niin, Juhis menee nyt seisomaan vaikka tämän puun viereen. Käänny tänne päin. No niin, katsokaas.